Liikkumattomuus on myrkkyä kropalle. Lihasvoima ja luusto heikentyvät. Ryhti huononee, niska-hartiavaivat lisääntyvät, painonhallinta on haastavampaa. Lisäksi liikkumattomuuden lasku on Suomelle yli 1 miljardi euroa vuodessa. Tiedätkö, kuinka moni ikäisistäsi liikkuu terveyden kannalta riittävästi? Kumpaan porukkaan sinä kuulut? Lähde liikkeelle. Jokainen askel on plussaa. Mutta tavoittele liikuntasuositusten täyttymistä. Kestävyysliikuntaa reippaasti 2 tuntia 30 minuuttia tai rasittavasti 1 tunti ja 15 minuuttia viikossa, lihaskuntoa 2 kertaa viikossa. Hyödynnä myös tauot ja siirtymiset liikkeen lisäämiseksi. Käy asioilla kävellen tai pyörällä. Valitse portaat hissin tilalle. Käy oppituntien välillä höntsäämässä salissa tai haukkaamassa raitista ilmaa. Kaikkien ei tarvitse olla himoliikkuja, mutta kun kroppa ja koppa on kunnossa, hommat hoituvat kevyemmin töissä, koulussa ja vapaalla.